tässä nyt enää pimeäkin jo tulee. Mitenhän tässä taas tämäkin talvi toimii tultani? Tultava on. Ja mikä ne nuo sikiötkin elätteen jaksaa? No itepä heidät maailmaan laittanutkin oot. Tottapa ruokitkin. Eläs, eläs. Taks niit on kiveä köyhänkin myllyssä. Ja Jumalan voima pyörittää. Vai myllyssä? On, on. Vaan tästä meidän mökin myllystä ei lähde muuta kuin paljasta. No katohan ju taas, minkä teki. Sakehoa, jota kätkyestä vie ulos. No elä nyt paljaikäsi kelemoton. Hurkotaan tuvissa välettä sieltä rammurin raosta. Kiire, vilikkaa, vesteri, työllä tuoverenkana auki. Mikähän tässä kaikkia haisuja. No etkö sinä sitä vessaämpäriä ihpana likemmäksi saa, johan on kumma. Häikäle, siinä jo toinen niin lorottaa. Ulos ei mennä, Iita, Linta, Maria. No jo kasteli runtti. Ei tuosta petistäkään apua ouk. No niin, nyt lämmen rannalla ongella olla. Ja siivotkoon topien suka, minä joka paikkaan kerkeä eilen. Ja ovi on sen kiisakin paikalla, varpaathan tässä paleltuu. Ei noista takaroistakaan, muuta kuin ikuista vastusta. Vai mylly. Ja sen minä sanon, jotta tässä meidän pirtissä ei pyöri muu kuin pylly. Olettää askoa tuolle. Etkö sinä sitä velliä tänä päivänä keitäkään? Velliä? Keitä sinä, vellis. Kyllähän minä. Missäs sulla niitä jauhonpölyjä? Ota hae, tuhunasta, sitä isosta tuohisesta. Kyllähän minä. Kyllähän sinä. Tuokaas pojat, tule väläkettä. Tyhjänä tämä. Herra Jumala. Isä, hoi, katohan! Jopahan tuiskuttaa. Kirkon kylläkin tässä lähtiä täytyy. Leivätkin näkyy loppuvan. Antakaa happenaskat, kun pappa nekin ottaa. No ei aikakin. No niin, ottakaa. Saapi lapsi maitua, kunhan äiti tästä lypsylle kerkiä. Lehmä. No, tulkaa auttamaan siitä.
No, ei kun äläkö. Et antaa maitoa. No niin, täältä tuuha äitin sun. Noin. Ja nyt saat sitä Tobiakselle kuuluu? Eihän sitä kummempaa, sitä vanhaa vähnitystä vaan. Vai. Mitä sitä Tobiaksella on asiaa? Ka on asiata. Lähtiä piti tiemustamaan herra rovastilta, jotta onko niitä tullut niitä hätäapuja Helsingistä, niitä hätäapuja köyhille. Kös minä olen Tobiakselle ennen sanonut, että kun ihmisellä on hätä, niin tulla pitää kirkkoon rukoilemaan. Kyllä Jumala sitten antaa, mitä itse kukin pyytää. Auttaako se sitten varmasti? Auttaa varmasti, jos vain ihminen vilpittömästi uskoo. No joo. Kaikki te, joilla säkki on tyhjä, ja minä tahdon teille jauhattaa ilman rahaa ja ilman hintaa. Minä! Autuaat ovat ne, jotka uskovat, vaikka eivät tiedä, mitä heille annetaan. Tobiaan poika Romppanen, sidon nopeasti säkkis rattiin. Sinä rikas häkissä. Talossa viinin västi, Jumala voiva, se akka ja kipeörittää. Rakkaat ystävät Kristuksessa, avioliitto on itse Jumalalta säätty. Pidelkää nyt yhdessä säkkiänne. Topi sitä isosta tuohisesta. Mistä se on? Tuolla puolella se on. No tule väläkettä. Tyhjähän tämä on ihan tyhjä. No enkös minä sitä sinulle sanonut, että semmonen se on se köyhämmölle. Tuokaa tule väläkettä. Nimen Isän
pojan ja pyhän. Topi, Topi, oi, mikä piessa sinua riivoaa? Elä karju siinä. Täytinenkö miehen kinttuja noin viskeloo? Eläkä potki siinä. Topi, nukutko sinä vai? Lieneekö tuo oikein tervekkä, koska noin meiskoo ja mutisoo? Jos se vielä kuolemaan sattusi, niin silloin tässä vasta pyykissä oltasi. Mutta vellijauhohakkuusen on lähteminen. Ei ole pottujakaan enää kuin viitisen kappaa kuopassa. Vaateapu ja lapsirievuille pyytee pitää. Tämmöisissä rääsyissä sitä minäkin. Ei 9 vuoteen hameen hahtua epäijan palttinata. Lupasi se Topi toki Vihtoriina jakkii silloin, kun talo sille ruvettiin. Ei ole raiska pystynä hankkimaan yhtä röijyräpälettä. Rääsynä se on morsiuspukukin. Navettaa vain kelepaa. Saanenko tuota elämässäni enää uutta kirkkohametta? Ei. Mitte minä nyt tämmösiä syntiä se on. Pois makia maalima jää, pois paha prameus, kaik tyhjä koreus, kaik same silikkipuku, kuin tuuli turha. Tuleeko sulla lähtöä tänä päivänä? Pitää kai tästä lähtöä. No et kai tuota perille tän iltana kerkiä. Siellä Koskylälle minä yöksi. Velaksiko sinä ihan niitä jauhoja? Hyväpä jos velaksikaan. Lähteneekö noista linnunraatoista montakaa kiloa? Mitte, onko sulla säästössä? Liehän heitä sen verta, jotta joku vellipata velattakin. No missei sinä heitä oot säilytellyt, kun en minä oo nähnyt. Siinä vanhassa kuopassa. No ilmanko se Jysku on juossut siellä nuuskimassa? Vai miten sinä ne kuletat? Enhän minä kerralla. Tusina ota selkääni niin toisen puolen vie vastakertana. Mm. Käytkö sinä pappilassa? No, lieneeköhän ei asioimista. No olisi minulla, kun kehruuksia pitäisi kysyä Ruustinnalta. No, käydäänpä sitten. Ootahan vielä vähän. Näetkö siitä? Ota kauppias Visuliinista Iitalinta Marjalle sitä punakukkaretonkia. Sitä, jota näet juhannuksena vosmestari alamalla. No, otetaan. Mutta mistäs sulla rahoja näin paljon? Karyssan musikat ruotsinakoil veroa makseta. Hospo miloi. Hyväpä se ämmikki onkin lehmä. Taka, pojat, mennään nyt sitten. No. Tulkaahan penaskat. Isän nyt saattava. Juotaneeko tuota tämän talven jouluna kahvia meidän pöksessä? Elähän nyt, Riika. No, voihan ne hyvin ja kato perään, jottei lapset tulen kanssa tuu herra. Menkään penaskat sitä pirttiin. Kahtokaa lasista, kun pappane mänöö. No, hyvästi huomioon. Hyvästi.
tästä perkeleellisestä järjestelmästä, tästä valheen ruhtinaa vallasta, vihdoinkin täytyy tulla loppu. Jokaisen köyhän on pakko jyrkästi nousta etujansa puolustamaan, omia ihmisoikeuksiansa vaatimaan. Tämä käy laatuun sillä tavalla, että kaikki köyhät kautta maan valmistuvat joukossa ensi tuleville valtiopäiville äänestämään sellaisia edustajia, jotka ajavat ainoastaan köyhälistön asiaa ja pitävät puolensa varakkaiden luokkien hävittömyyksiä vastaan. Koska herrain viime tingassa on ollut pakko antaa valtiollinen äänioikeus köyhille, niin nyt on näytettävä, että niistä entisistä herrainpäivistä tehdään oikea kansanpäivä. Nyt on jokaisen köyhän, olkoon mies tai nainen, riennettävä ottamaan selko uudesta vaalilaista ja jo hyvissä ajoin opittava tuntemaan, mitä merkitsee köyhällisten vetävä punainen viiva. Sillä tietäkää, rakkaat ystävät ja toverit, se punainen viiva lähtee Suomen kansan omasta sydämerestä. Ja niin totta kuin köyhälläkin on Jumala ja herroilla on Herra, tämän punaisen viivan pitää viiltävän kansamme sortajien ytimiin ja punastuiin. Joo, niin on asia, jotta tänä talvena se tässäkin kylässä verenkarvanen vetästää, jotta sutkahtaa. Oikein on asia räntätty. Tästä puoliin sitä reistataan. Terve, terve. Terve, terve. No, kuuluuko sitä mitä? Eihän sitä kummempaa. Talvi tästä taisi on kerta kaikkiaan. No niin, taisi. Terveisiä laitettiin. Kiitoksia. Paljon ne köyhän akan terveiset painaa, mikäli se korpiloukokin muilla. Velliahon hakkuuko sinä hiihoit? Kaa. Piti. Arvaahan sen kysymättäkin, mitä varmasta kenkäraja hiero. Otapa kahvia. Kiitoksia. Mitäs kirjaa se kunilla kuului tässä äsken lueksimaan? Ei se mikään kirja ollut, vaan sanomalehti Kansanvoima. Voi minä antaa sinullekin muutamia vanhempia numeroita mukaan. Mitäpä minä heillä. Välttää ne semmoisen mökin seinät paperoimatta. No jos sitä Topi sinäkin elät kuin mykrä metässä. Ei se meidän kunilla sinulle avviisujaan toki russakan syötiksi tyrkytäkään, vaan rakuteeratakseen. Vaan hyvinpä hänessä siinä räntissä tuntuivat rohvet eeraavan sitä viimeisestä tuomiosta. Minulla ihan veriä seisottamaan tuppasi, kun tuo kunilla paasasi. Jopahan on oravakoirakin ketun jäljellä. Mutta muistakin tulla kokoukseen. Mikä kokous se on? Vai et sinä sinäkään? Ei ole tainnut kapulla kiertää korpiloukolle asti. No sepä se sosiaalidemokraatti. Joo. Se on kauppias Visuliinin pirtissä tänä iltana kello 7. Papitkosta pitää vai valtesmäärä? Eikö selkkunassa? Ei sinne toki tohi lukkarikaa. Vai lukkarikaa? Kekä sitä sitten pitää? Raatari Kalle ja minä. Joo. Se on sillä tavalla kuule Topi, että tulevan maaliskuun 15. päivänä tämä maa ja koko tämä maailma taitaa tosiaankin kallistua toiselle kantille. Niinpä taitaa. Saat sinäkin vetää sitä punaisen viivan. Ja Riika myös. Vai semmonen nyt tollakin. Eikä pirhana. Taitaa jäädä Topilta ja Riikalta verenkarvainen riipaisematta vai lieneekö maksettu ruunun verot viime vuosilta? Eipä ole tullut maksetuksi. Jääpi sitten vetämättä punainen viiva. Tunnen minä sen verran uudet paragraafit. No kai ne kerkiä rästitkin suorittaa ken tahtoneen. No milläs köyhä selvittää? Herra tekemältäpä haisee tämä uusikin lakilajitelma, koska kerran raha pitää maksaa ennen kuin köyhä ääni kelpaa. Kyllä ne vielä tänä talvena täytyy verot suorittaa. Ja kiskoa rahaa vaikka kiven raosta, jotta köyhimmätkin pääsee äänestämään. Mutta tulevana talvena itse tehdään laki ja nilistetään köyhiltä verot koppinaan poikkeen. No joo. Sillä viisiin se täytyy justeerata. Oh. Olis mulla linnunraatoja siksi verran, jotta parin vuon verojen tukkeiksi, vaan mistäpäs sitten velliaahot? Tänä talvena täytyy köyhän nakertaa vaikka männyn käpyjä. Muuten jää selvä leipä jieksi saamatta. Ja tuli Eskö!
pannuja pistä tulelle. Mitte, onko sulla kahvit? Liehe heitä pariksi kertaa, täksi ja jouluksi. Suutarin kunilla valmista työnsi ruuttiin. Terveisiä laittoi. Kiitoksia. Antako se sokuria? Itse otin puojista hiliku eestä. Kiitoksia. Niin. Herroilta housut revetä tässä maassa. Hä? Se näes tuota oli se... Ne mikä niin? Se... Mitenkä hyöntä? No etkö tuota osso sanoo? Soli ratti. Missä kokouksessa sinä siellä oikein olit? Visuliinin pirtissä. Ahaa, no kuka sitä piti? Raatari Kalle ja suutarin kunilla. Raatari, suutari, puhutko tuota nyt oikein täydessä tolokussasi? Kyllä minä järilläni olen, kunhan vain sinä pysynyt. No keitä sillä muita oli? Jätkämiehiä vaan oli. Ei ollut lukkariakkaa. Ei ollut lukkareita. Eikäkö veisattu? Veisasi raatari Kalle ja suutarin akka. Punaisesta virsikirjasta veisata lurittivat. Tottako sinä puhut? Mitäpä minä häntä valehtelemaan? No näitäkö ne meidän virsiä tuntuvat veisoolla? Ei ne näitä lutheruksia. Muita ne oli. Herra Jeesus. Internaaliksi se raatari Kalle niitä lauluja nimitteli. No mitteen mieletöntä tarkoitusta varten semmoista rahvaan kokkousta piettiin ja mitteen lempparia sinun niin sinne piti tukkeutua. Ka, se kun nyt on tulossa se uusi lakimeininki, jotta alhaset saavat vettää punaisen viivan. Vai uudet meiningit, mistä ne semmoset tulisi? Keisarista pakai. Ne kuka sulle sanoo? Suutari Raappana ja raatari Kalle. Suutari Raatari, no entäpä se punainen viiva? No, kuuluvat sen saavan vettää toki akatkin. Valehtelet. Noka käy itse perustelemassa, jos et usko. No enkä käy. Vääräuskosten kokouksiin minen mä. Vaan maaliskuussa kuulutaan sinuakin tarvittava. Kuka? No, sepä se solisali ratti. No sano nyt, hyvä mies, mitä varten vaimo väni sinne männä pitää. Mitä se hyövää? Näin puhuu raatari Kalle kokouksessa. Viekää terveisiä joka mökkiin ja kuta matalampi on, niin sinne viekääkin visusti. Että jokainen, joka on kärsinä aineellista puutosta, muistakoon tulla äänellänsä avustamaan köyhän johtajia puolesta puhujia. Niin kaikenlainen nuusa tässä maassa loppuu. Nuusa, vai niin se sanoo se raatari? Niin, sano. No, somasti tuo kuulostaa sanoneen, niin jos tuota hänet niinku oikein muistaa. Oikein, minä muistan. No, pänneekö hän se muitten niin mökkiläisten akat? Aikoilevan kuuluvat. Se kun on semmoinen paragraafi, jota itse kuhin saa äänensä käyttää, jos uuteen vuoteen mennessä ankerina täyttää 4/3 vuotta. Niin, mutta minä täytän 3/4 joulukuussa. Kuulut silti saava punaisen viivan vettää sinäkin. Niin, sano raatari, kun varta vasten kävin nykäisemässä hihasta ja tievusti. On se oppinut mies, suutarin vaan raatari on oppineempi näissä lakiasioissa. Pelottelihan tuo suutari, että saanevatko muka korpiloukkulasta ensinkään tulla vaaliin, kun eivät ole ruununveroja makselleet. Hää? Vaan kun minä rassasin raatarilta sitäkin asiaa, niin hän kehotti minua juoksemaan ruununmiestä puheille ja pyytämään varattomuuden passia. No. Ja sainhan tuo senkin, ja kuuluu nimet tulevan rulliin. Ja jo onkin aika oikeuden jakkoon tässäkin pitäjässä. On herrat ja porrot tälläkin perukalla ihtevaltuutta harjoittaneet ja köyhäin kylkiluta kalunneet. Ja lieneekö nuo ruunuomaisuutta kaikki nuo vetätkää, vaikka hosmestarit niin hokevat. Joutaisi minulta halameeksi ja tervaksi polttaa ja tosit puulaakelle kaupata, jota pienikin tässä pääsisi kiinni selvään leipää. Eikä iän ikuisesti tarvitsisi petäjän kuoren kanssa kissaa häntä vettää. Ja lieneekö hyö oikee toistaa Jumalan valtuuttamia kaikki papit? Elähän nyt.
Kävitkö sinä siellä pappilassa? En minäkin. No hyvä olikin, ette käynyt. Kuule, kun minä uneen semmosen näin ottanut. Niitä, akkain unettien on vaan. No. Jospa omansakin. Kuulehan. Otin minä lintokaupan päähän velaksi vähän muutakin kuin sitä kukkaretonkia. Se oli mulla selässä pussin pehmitteenä. Hekkä. Kenelle sinä näitä näin rapiasti? Eihän tästä ristiraitasta pojille housuiksikkaan. Minä meinasin, jotta saisit hänestä sinäkin jonkunlaista päälle pantavaa. Sitten kun maaliskuulla lähettäneestä punaista viivaa reistaamaan. Ja muutenkin, koska minäkin nyt sen kokkouksen jälkeen on... No elä nyt sano, kun et vielä oikein osso. Soli. Jospa tämän maaliman napa nyt hyvinkin pyyhkäistänee uuteen tervaan, niin että se alkaa uudella vauhilla pyöriä, hyrrätä. Jospa tuo laki hyvinkin ruvennee suojaamaan köyhänkin selkänahkaa, eikä vaan rikkaan itramahaa. Kuuluu siellä maailman pääpaikoissa löytyvän ihmisasunnoitakin niin komeita ja kirkkaan korskeita, ettei sellaisia unissaankaan nälkäiset näe. Kuuluvat vielä syöskentelevän silaavaa ja siirämpiä kullankin lumista kupeista hopeisilla lusikoilla. Ja juoskentelevan niin viidin sorttisia viinoja, jotta yhden ryypy hinnalla mökkiläinen perheensä piiko elättäisi. Ja rouvasväellä siellä kuuluu sormet ja peukalot tököttävän niin paksuissa kullan kierukoissa ja rinnukset niin kalliissa kivenkimmellyksissä ripajavan, jotta niillä kuuluisi elättävän tämän kihlakunnan koko kansan. Ja ryökkynät siellä kuuluvat kylpyjänsä ottavan sinikassa kermassa ja kuorimattomassa maijossa kuin hyttyset viinipytyssä. Niin, että jokohan mahtanee sitä semmosesta elämänkuhinasta loppu tulla. Kuuluvat siellä herrat narikoista ostavan naisen lihaa, niin kuin tukki jätkät Amerikan läskiä. Saavan rikkauksilla harjoittaa vaikka minkämoista irstautta. Eivätkä papit ja pispat kuulu semmosiin mitenä voivan, vaan rapialla rahalla kuulutaan syntisen ruumiskin päälle päätteeksi siunattavan ja sielun raato taivaaseen kyljittävän. Paikka helvettiin ne semmoset kuskata joutaisi. Joka polun käänteessä sitä on näihin asti köyhää kansaa sysitty ja syrjätty. Näet manttalimannun isänän puheelle jauhokiloa lainaamaan. Ja nyrpistää nokkaaseen ja sanoo, ettei hää muka ruppee muutaman mökkiläiskutjuksen tautta petäjän kuorta vuolemaan. Rienät valtesmannia tappaamaan. Ja laittaa piikansa toimittamaan, että vuottakoot huomiseen. Eihän nyt joua, kun on kaupungin herroja vieraina ja totijuonti parhaillaan. Tai on lähtemässä kalaretkilleen rouvineen ja poikineen. Ma 10 lehmä isänille se on hyvin heltyisä ja kuhtuu totinkin tekkoon kamariisa. Vai jotta tuota niin kuin Jumala se sepa otti, ei enää passaiskaan tämän puolen rahvaa vormuntariksi, niin sitä minun järki vähän hitusen arastelee tuota. Jos semmonen iso herra pois pukataan niin ja muiden herran völjyssä. Kyllähän se tukkipäällikkö Turkkinen hyvin niin joutaa rökkiinsä saahan, vaan erittäin se on minun mielestäni tukkihuijari ja erittäin sepautti taivaan herrastuomari. Taitaapa jäädä suutarin akalta semmonen herra alas pukkimatta. Lienee hänellä toki ihmisen luojalla siksi pulmahtia vanhaan virkatoimeensa. Vaan ainoasti, että hänelle siivosti huomautettaisiin, jotta eikö nyt näistä puoleen passoasi hänenkin ruveta köyhän kansan ahvereja munteeraamaan ja orninkin tälläämään? Uudestaan nyt maailman maat ja mannut jaetaan. Verot ja ulosteot köyhältä kansalta koppina poikkee.
Lapsiluvun mukaan on kunnan avustettava mökkiläisiä ja apteekki joka kyläkunnan keskuuteen pykättävä ja siitä ilmaiseksi roppeja sairastaville jaettava. Ja tiet ja sillastukset ruunun kustannuksella laitettava. Ja niin minä meinaan äänestää, jotta oikeat rautatiet ne olla pitää. Ja tästä korpilouko sivutte on muuan menemään pantava Venäjän Kemiä kohti. Hei, Hanttahousu! No etkö sinä sieltä jo pääse? Kunhan minä tämän kelekan saan korjattua. Kyllä tästä taas tulla rätkättää kaanis joulu. Voi jo paijan palttinata vielle panna. Ja missä lienee saippuakka? Oi horna tätä mökkiläisjoukon mehtä elämä. Märkä rääsyikkä on eläntä ja olento. Syömiset loppumaisillaan niin ihmisiltä kuin luontokappaleilta. Mitään ei tässä hampaat ja vasikka järkiään loppiaiseksi tappaa. Mikä heitä pelekillä luuan varvuilla hengissä pitää? Sormet tahtovat silipuiksi jyrsiä. Ja etkö sinä sieltä jo pääse senkin? Hoi! Mä eitä! Kystä avanto auki! Siellähän se on tuura! Ja vetele ihmisiksi siinä, äläkä! Vetelehän minä! Vetelethän sitä! Kuulehan tuota noin. Hää? Tuo aisi poikkee savusta. No? Että tuota, eikö juota sitä kahvin loppuja jo tän iltana? No luntako sitä sitten huomenna höystöksi pannaa? Vaan nythän on aatto. Ja minnuu niin himottaa. Kuuluvat muualla ei maailmassa herkuttelevan näin jouluna. Mitäs sinä? Riika. Kun pitääkin aina tämä kurjuus ja nuusa näkyä ja tuntua ihan joka asiassa. Ei on ole lapsi riemuillekaan puhasta paitaa, joulusaunaa, eikä sinullekaan. Välttää mulle likanenkin. Elähän nyt turhia, Riika. Viimeinen kerta kai tämä onkin näissä puitteissa. Niin viimeinenkö? Silimääni. No oikeinko sinä... Uskot siihen maailman mullerukseen meidän elannon kohdalta? Uskon minä. No senkö punaisen viivan turvi? Senpä sen ja se... Se on... No elää! Salirati. No, ei tätä vaan. Mitä isä teki? Tää? Mitä isä teki? Isä jauhaa kahvipapuja. Mistä isä on saanut? Suutarilta kirkon kylästä. Mistä suutari on saanut? Kauppamieheltä. Mistä kauppamies on saanut? Tuota... Joo. Kaupunista kaukaa. Onko se makiaa? Eikös. Pahalle maistuu. Anna isä maistaa. No... Hekkää. Onko se hyvä? Pahaa. Sokuri on makea. Niin on, sokuri on makea. Maistappas. Tuo on joulu. Mistä se tulee? Niin mistä? Mistä lailako se tulee? Onko se ennen käynyt pyörtyä? Sitten kun se vasta tulee, kun isä ja äiti on ensin juonut kahvia. Tuota... Sokuria! Ai niin, isäkö se antaa? Pottupuuroakin kai tässä keittää pitää. Ei kai ne luo lapsiriemut, muuten maarujaan täyteen saa. Vaan ei oo paljon mitä pattaa paiskata. Nyt se pappilassa kuusen kynttilä tuikottaa. Ja vosmestarissa ja valtesmannissa. Äiti, hoi, miksei meilläkin kuusen kynttilä tuikota? No kaku ei oo kynttilää. Niin. Vaan jos saisi sitoa päreen suikura kosemmat loikkumaan. Niin. No
No voi hyvää isää noita lapsia. Vielä ne meilläkin pallaa, sekä kuuset että kynttilät. Se lotskuttaa. No, jyhky, hiljaa siinä. Kuka on se matkamies? Ah, oma ristikansa olen. Ai, Simana. Käypä pirttiin lämmittelemään. Terve teille! Terve teille! Terve! Alieneikö teidän lautsan päätä matkalaisen yöksi asettua? Joo, saat toki saunankin. Paikalla paitasi riisunen. Oos mä Simaveikkoni. Ylen hyvin Milma Kostita. Oh, kyllä on kulta kulkijalla. Oh, kyllä. A suutari tai suutarinainen, Ylen äijän tervehyisiä teille työnnetti. Kiitoksia. Mies siinä kosinnolla makuun. Mistä kautta hiihat, kysytti tämä suutari joukko. A korpilaukon kautta mie. Ja ikuinen hoitu kulkoon vastaan mie. Vai vet vielä, konstit saa kerralla työnnetti. Mie täältä sumpsasestani kaivan. No. A tästä, katso. Vaat. Yhinä bakaliakkaat olata suutari tai suutarinainen. Kirjavetsi olla työnnettiin lukieprasnikoiksi. Tai itse asiassa Vassilän päivällä käsetti koko vukso tulema. Vassilän päivänä kokouks? No Vassilän päivänä koko vukso. On. Ai jopa mie varsin hyvän rahvahan yhdin. Kyllä on heille lämmitetty matkalaiselle varoin. Saamme havella vanhoja luitani, a vaipunutta varttani. Ruskiat neitsut, valakiat neitsut, sano sinä, konsepa meillä kostiat tullaan, da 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 da, ruskiat neitsut, valakiat neitsut, sano sinä, konsepa meillä kostiat tullaan, ja nyt kylhyttä! O-A-N. Kan. Kanaakoha tuo takaa ajanee. Kuulehan, ei minun silmäni tässä päreentuikkeessa oikein ota. Kansalaisen vaaliopas. Arvasihan minä, että sitä se on justiin sitä solisalirattia. S, U ja O. Ei tästä sanaa synny minulle. Löylytäisi silmiini mennä, koska niin vilajaa. Vai vilajaa. Etkö sinä saattaisi sen vertaa tätä yhteistä aviosäätyä avittaa, jotta saataisiin selville esipuheet? No niin. Suomen suuri ruhtinaan valtiopäiville kokoontuva etuuskunta edustaa Suomen kansaa. Sitäpä kuulostaa olova. Luehan vielä muuan roikka. Etuuskunta on yksikamarinen. Siihen kuuluu 200. Sanoo etustajia. No, yksinä kamari tulee olemaan ihan niin kuin pappilakana huone. Oi, oikeutettu valitsemaan edustajia on jokainen Suomen kansalainen, sekä mies että nainen. Siinä sen itse kuulet, jota akatkin kelepaa. Huomenna päivän valossa luetaan lisää. Joko sinä nyt alat uskoa? No täytykäänhän ne se uskoa, kun on räntätty. No niin. Oh, hoi!
mä siivon kylyn lämmittäjälle, veden saajalle, saunan salvajalle, halon hakoajalle, tulen nakoajalle, puun pukoajalle. Ai, spasiivo, spasiivo, ristikaa. Oi, ylen on miettini löyly tässä kylässä. Makien puolelle ne kus löyly. Ai lieneekö emänällä vielä vettä kiehuja? Mitä sä chaiut juomma? No pian. On vielä chaiu sumpsasessani. Niin kaikenlaista mielotsia. On niekla, naberskoa, näber ja pulahko, säpi niekla ja nappien nyplöä, rusakan syötettä, tarkaskan myrkkyä, tärpättiä kant värkkiä, pirun paskoa. Yksi isäntä mennä huono minun päälle ylen äijä syönnöksissä, jotta mie möin hänelle huonoa pirun paskoa. Ja mie häntä opastin. Katso. Halla vuosi oli viime vuosi. Aivan jyvätöi vuosi. Pettua söi piruparka. Miten paska voi sitten hällä hyvä olla? Tosi joo. De do di toi da ta doi. No. Jo vielä stoka näin. No. Mielä on sinun chajua. Joo, rauhka. Joo, хорошо. Да-ди-да-тай, да-та-дай. Koska tässä nyt akkaväellekin tuntuu olevan äänivallan oikeus, niin se on nyt sillä tavalla, jotta minä sinne mää ja sinä saat jäädä kotimieheksi. Hyvä onkin, jotta akkaa siellä pistääpi konstit kopeloimassa. Niin sittenpä tuo minullekin pohjaa myöten selkenee. Se on tuo Riikan järjen juoksu yhtä kirkas kuin minunkin. Vaan kun harvoin kylille pääsee, niin näivettyy se viisaankin ahjua. Se on sitten haettava Kaisa Kettuvaarasta kotimieheksi. Terve. Terve, terve. Vain. Ai sinne. Raivopäijän kornaali meijeriin sinäkin sitten viuhotat. No. Sanohan terveisiä raatarikallelle, että tässä koppusarvi uskossa minä ainakin kuolen. Ja kopputtaa tuntuisi sietävän tätä nykyään koko kirkonkylän väki, jotta liiat veret päästä pakenis painelemasta. Niin sanoo Borstrami vainaa roustinakin, jotta kun hengellinen röyhkeys ristikunnassa milloin tulvilleen paisumaan sattuu, niin semmosessa virvossa ei muu parannuskeen on luota. Suuren sonnin sarvi ja Jumala sanan ruukki. Niska suonia hierottais. No, ala lykki. Muistakin ostaa kaapiasta varttikilorammas piipussa palavaista. Siitä hyvästä, että lähden nyt sikiö täs passaamaan. No minä ostaa. No. Niinpä on tosiaan tämä maailmanmeno terveytynyt, kerta kaikkiaan kiikkeräksi kupertunut ja ahtaalle kiinautunut. Jotta saapi kai minun puolestani se sosialistimokkuraatti tulla Suomen maahan ja jakaa metät ja mannut tasan pääluvun mukaan. Niin mitenkä työ sanoja? Vai ei vielä teidän perukalla asti kuulunut ole? No onhan se meidän Topi sitä tolittanna. Minä vaan sitä nimen sorttia vikkoilen, jotta
Mitenköhän oikein olleen niinku alakukielillä? Sosialisti mokkuraatti se on, niin sitä karahteeraavat. Kuuluu olevan muukalaista kielimurretta. Vai muukalaista, joo. No eihän se meidän Topi sitä niin perinpohjin kyennä laaraamaan. No käypikö se retriikka siellä kansan kokouspaikassa? No liehän ne menijätä ilman minunkin laistani. Vaikka hokevathan nuo vaimoihmistenkin siellä pasteeraavan. Mutta pimeyden ruhtinas ahkeroitsee alkaneenakin vuonna saadakseen saalista saatanan valtakuntaan. Kielun vihollinen on alati toiminnassa, ja aina se pyrkii keksimään uusia keinoja langettaakseen heikkoja ihmisiä. Kavahtakaa noita uusia keinoja. Kavahtakaa, sanon minä, sitä uuden ajan rumaa henkeä, joka näyttää tekevän jo tuloaan meidänkin pitäjään. Sen hengen isä on saatana! Herran apostoli Paavali sanoi kerran, pois se minusta. Samoin pitää teidänkin sanoman, kun uuden ajan rumaa henkeä teille tyrkytetään. Mistä se on tullut se mies, joka täällä puhuu? No Helsingistä on tullut. Okei, Helsingistä tullut tänne? Niin, sieltä asti tullut. No. Jottako se on sitten jos sitten laulettaisiin ensin internationaali. Ei taida kaikki vielä sen naalin päälle oikein ymmärtää. Tehän osaatte, toverit. Tien arjat sarran yöstä nouska, maan ääri kuuluu kutsumus. Nyt rysti murtu pakkolalta, tää on viime ponnistus. Pohja vanha järjestyksen harju, orja joukko taistohon. Alas lyökä koko vanha maailma, ja valta teidän silloin on. Tää on viimeinen taisto, rintamaamme yhtymään. Niin huomispäivänä kansa.
kappelain luoja, kuin kansa kaikki valtias. Se yhteis onnen säätä suoja, se on kuulua arvokas. Eestä meidän hengen kunniamme, yössä sorron turvi on. Tuki painataamme palkeitamme, kun käymme työhön taistoon. Minä se olen? Katsokaa minuun. Kuulkaa, mitä minä teille puhun. Sillä minut on tänne lähettänyt asioita selvittämään Suomen kansan järjestynyt parlamentaaripuolue, eikä mikään herrojen salasakki. Irvistelkää vain vapaasti partanne alta te herraskaiset. Olkaa keitä tahansa. Tämä mies ei teitä tunne eikä tuntevaa tuppahu. Kuulkaa päältä, kuinka totellinen sosiaalidemokraatti haukkuu ja häpäisee, ja teidänkin pahat sisunne paljastaa. Kyllä teidän puolueenne on koettanut tähän asti meidän puolueen syntejä päivävaloa vetää, vaikka ei paljon onnistunut. Minä ilmoitan tälle köyhälle kansalle, joka teitä tässä tähän asti on kumarrellut ja passaillut, että nyt on meidän vuoro astua sotatantereelle. Meillä on voimaa, tietäkää se. Me lyömme alas sorta ja luokan, me emme pelkää lahtarikaarteja. Vapiskoot alheen ritarit ja hirmukonnat, kun Pohjolan nuija joukko käypi tuomitsemaan rosvotöitä ja kansanmurhaajia. Koston hetki koittaa ja oikeus lopultakin voittaa. Ihmisyyttä me vaatimme ja jos ei sitä meille hyvällä anneta, me otamme sen väkisten. Kuka tässäkin pitäjässä pellot kyntää ja ojat kuokkii? Kuka muta kuomissa tonkii ja savessa pietaroi? Kuka taivasalla vesisateessa nukkuu? Kuka jäärailolla palelevin käsin kalanuottaa vetää? Kuka tuiskussa ja pimeässä hiihtää? Kuka tervasi juurikkaat kiskoo? Ja tervatynnyrit raahaa ja soutaa henkensä kaupalla, nälkä palkalla, satojen virstojen päähän suurille herroille. Kuka virkamiehet, kuka poroporvarit, kuka tyhjän toimittajat elättää? Kuka ihramahat, kuka punanokkaiset juomarit leivässä ja viilassa pitää ja itse puuteita kärsii? Eikö se ole köyhälistö? Paskan työn raatajat. Kuka tämänkin pitäjän nurkilta maailman raharatasta pyörittää ja kautta rantain kapitalisteille työtä tekee, jota toiset voisivat nauttia, koreissa vaatteissa keikkua ja hekumassa elää? Kuka tässäkin pitäjässä ylpeä rouvaan pitsipaina pesee? Kuka tunkiot luopi? Kuka herroille hevoset huvia jo valjastaa? Kuka perustuslaillisten ryökkynäin pyykit jääkylmässä avannossa huutelee?
Kuka suomentarlaista herroja hännät helvetti kummassa saunassa siivoaa? Eikö se ole köyhä listoja? Korletaari joukko! Vai luullaanko täällä, että Jumala sen näin on nämä asiat määrännyt? Sitä varten olen minä tähän pitäjään saapunut, jota teille mielenvalaistusta tuon. Pappi kirkossa puhuu väärin, kun opettaa, että orjan pitää olla nöyrä, vaikka herrat saavat mielimäärin mässätä. Pappi kirkossa valehtelee! Me sosiaalidemokraatit tiedämme, että ihminen on luotu vapaaksi, että jokaisella on oikeus leipään ja maahan ja mukavuuteen ja nautintoonkin. Ei ole ketään ruoskan suuteliaksi luotu. Ei ole ketään känsäisin käsin vertavuotaviin sormin pantu iäkseen tervasjuurikkaita kiskomaan, jotta porvarit kansan hankkimilla rahoilla saisivat laiskanpäiviä viettää. Verkavaatteissa ja samettisilkeissä möyhistellä ja makeita viinejä juoskennella. Semmonen jumala, josta pappi puhuu ja jonka eteen hän köyhäkin polvet notkistaa tahtoo, se on kapitalistei keksimä kultainen vatsikka. Samanlainen, josta vanhan testamentin tarinoissa kerrotaan. Ei se kelpaa köyhälistön jumalaksi. Ei veljet, rakkaat ja sisaret. Uskonto on pyhä asia, mutta köyhälistö pitää luopua herroja uskostakin ja etsiä Jumalan valtakunta omilla aseillaan. Kuin lampaita karsinoissa meitä on kasvatettu, pitää jo oppia tuntemaan vääryys ja valhe. Ei saa nälkä, ruoska eikä orjan pamppu enää vinkua tässä maassa. Ei, vaan roletaarin täytyy tarata siihen kiinni, justiin niin kuin ärsytetty koira kalikkaan. Ja sen minä sanon, että jos nuo isopalkkaiset herrat tälläkin paikkakunnalla pilkkaavat köyhää työmiestä ja työnaista ja nylkevät nälkäistä selkänahkoja, niin tietäkööt, että elävän Jumalan kosto... Hetkinen! Hetkinen, herra puheenjohtaja. Pyydän anteeksi, mutta minä en voinut olla tässä kokouksessa keskeyttämättä arvoisaa puheenjohtajaa, koska minä aivan selvästi tunsin, että jokainen lause, jonka hän kiihko mielessään suustaan syytää, vain pilaa hyvää asiaa. Ja tahtoo kaataa kumoon sen, mitä minun mielestäni ei koskaan pitäisi kumoon kaataa, nimittäin tervettä ihmisjärkeä. Minä nyt tosin satun olemaan valtiokirkon opettaja tässä joukossa. Ja minä ymmärrän aivan hyvin, miksi meidän ammattikuntaamme nykyään ankarasti ahdistetaan. Ja minä myönnän, että paljon, paljon on syytä. Mutta minä puhunkin tässä nyt ihmisenä enkä palkkapappina. Enkä minä kuulu mihinkään puolueeseen, enkä kuulua tahdo. Hyvät toverit, ajatelkaa nyt toki itse, mihin se johtaa, jos ihmisiä yllyttämällä yllytetään vihaan. Niin kuin herra agitaattori tässä näyttää tekevän ja luulee siten tarkoituksessa saavuttavan. Minä sanon, eikö nyt voitaisi aivan rauhallisesti selittää sitä samaa, mitä täytyy sanoa uuden vaalilain perusteella sosiaalidemokratiasta? Ulos! Perkeleeksi! No minä pyydän siis kerran vielä anteeksi, että minä olen uskaltanut häiritä teidän kokoustanne. Mutta samalla minä panen kerran vielä sydämillenne harkittavaksi. Kumpi on siunausta tuottavampi asia maailmassa? Vihako vai rakkaus? Kostoko vai anteeksianto? Riitako vai sopusointu ihmisten kesken? Ihmiskunnan suurin opettaja on sanonut, jotka miekkaan rupeavat, ne miekkaan hukkuvat. Minä tahtoisin, että sosiaalidemokratia Suomessa lähtisi aivan toiseen suuntaan kuin mihin herra Puntarpää sitä tässä yrittää lykätä. Minä suon sydämeni pohjasta onnea ja menestystä köyhälistön hengen jalolle asialle. Mutta minä en voi hyväksyä vihan lietsomista, eikä sitä hyväksy yksikään todellinen sosialisti, koska se on pakanallista. Ja se tuottaa vain lisää kärsimystä tähän kärsivään maahan, uskokaa jos tahdotte. Näittekös nyt? Kuulittekos nyt? Uskottekos nyt? Semmoisia ovat herrat. Joka paikkaan ne tuppautuvat, joka nurkkaan ne nuuskivat. Ei niillä ole häpyä eikä kunniantuntoa. Ne tahtovat tukkia kansalta suut ja sieraimet. Mutta jos joku meistä uskaltaa heitä helmoja saarnastuolista nykästä, niin linnaan joutuu, että paukahti. Tuokin papin kisäli istui täällä kuin mikä santarmi salaa urkkimassa. Provokaattori, pioni, ilmiantaja.
Mutta eipä uskaltanut pitkään puhua, eikä jumalasta väittelyyn ruveta. Eipä uskaltanut kokouksen loppuun asti jäädä, kun oli kuumat paikat ja pakaroita poltteli. Tahallani minä sen annoin puhua, että saarnatko on nyt sappensa kuiville. Rakkaat toverit ja aatesisaret. Ei pidä mitään pelätä. Jos te olisitte enemmän viljelleet sanomalehtiä, te tietäisitte, että nyt on kansanvallan nousuaika. Ei nyt ruunun virkamiehet eikä byrokraattien sapelipoliisit enää kokouksia hajota, niin kuin Venäjällä. Ei! Nyt on sananvapaus parletaarillakin. Nyt saa kansa puhua suunsa puhtaaksi. Ja minä puhun kansan suulla, kansan luvalla. Oikeasta asiasta. Ja joka ei kestäne kuulla totuuden julistusta, kursikoon tiesä niin kuin tuo papin kisälli. Sorretun elämän. Kurjuutta olen minä nähtä saanut joka paikassa, missä olen matkustanut. Mutta sellaista surkeutta kuin näillä teidän perukoilla en ole ennen nähnyt. Satoissa mökeissä on ruoka viheliäisempi kuin kuritushuoneissa ja linnankopeissa. Satoissa pirteissä on siivo huonompi kuin sikopahnoissa ja takapihoilla. Viime tiistaita vasten olin minä yötä naapuripitäjässä, sellaisessa torpassa, jossa ei ollut vieraalle myydä kuin pari pettuleivän palaa ja purtilo haisevan hapanta piimää. Minä en valehtele. Lapset olivat apposen alasti. Vaari makasi sopessa löyhkäävissä paiseissa, joita kukaan ei hoitanut. Mies oli lyönyt kirveellä jalkateränsä poikki ja vaimo oli siunatussa tilassa. Kylmä muuri oli rikki. Akkunan aukko olki riehkoilla tukittu. Minä vapisin ja itkin koko sen yön, eikä voinut nukkua silmänräpäystäkään. Ja kuitenkin siinä seurakunnassa kuuluu olevan rikas pappi, joka ei armahtanut ketään. Vaan haki ryöstöllä saatavansa viimeiseen ropoon asti. Ja jos ei ropojansa saanut, vei ainoan lehmän. Herra Jumala taivaassa, ajattelin minä. Milloinkahan tästäkin päästään? Kuten kaikki tietävät, ovat vaalit tulevan maaliskuun 15. päivänä. Silloin on jokaisen, joka köyhälistön asiaa haluaa ajaa, vetettävä viivansa sosiaalidemokraattien ehdokaslistoille. Niin lähti pappi, ei sanonut sanaakaan. Kuin livisti paikalta, kun et pystynyt vastaan. Niin oli, kun oli semmoinen mies suomentamassa, että miten ne asiat oikein on. Pois lähti pappi, eikä takaisin tullut, eikä tule. Ai niin kuin meni, eikä mitään sanoa. No ei mitään, ei mitään. Oli sillä rakuraattorilla semmoinen suuverkki, että tukko siinä meni papikin suu. Niin huomispäivänä kansa on veljet keskenään. Milloinka se sitten alkaa? Ja mikä? No se äänestys ite. Maaliskuun 15. päivä. Saako sitä näin vanhanakin vielä äänestää, kun menno on vasta 96? No, ei ole ylärajaa siinä asiassa. Mitenkäs se on oikein vetäistävä se punainen viiva? No, sen kun peukalo on vaan pyöräyttää. Aihan siitä mitä lähe? No pitää painaa kovasti, niin että leppäkynne alta tirskahtaa. Jos ei tirskahtaisikaan. Tirskahtaa pitää, muu ei tunnu herroihin tepsivä. No pitääpä sitten puukon kädellä tuikata vähän reijän tapasta, eikä sitä laissa ole kielletty. Ei, ei ole paragrafia peukaloista. Se on sen punaisen viivan veto justiin niin kuin Ristuksen Verviinan ryypentä ehtoollisessa.
siinä saattaa päällensä vetästä joko kavotuksen ja iankaikkisen kuoleman. Taikka saattaa autueksi ja elin onneksi kopeutua. Tohtineeko häntä reistatakaan? Reistata pitää. Kaikki valta kansalle! Lait on tehty kansaa sortaviksi. Rikkaat ovat lakien avulla rikastuneet. Köyhät köyhtymistään köyhtyneet. Eikö tämä ole totta? Työtä tekevä kansa on saatava turvatuksi sairauden, tapaturma ja vanhuuden varalta. Viinavirrat on tukittava suurella sululla. Kaikki kuristuslait on kuvattava. Kaikki herrat! Pois harvaimalta! Alas työn riistäjät! Oikeutta sorretuille! Ja vaalipäivät vapaiksi kautta maan! Tänään lähdetään! Silmälasit matkaan! Siinä olla täytyy, ihan kuin karhu ammunnassa, kunhan vaan pääpolo kestäis. Ja miksei kestä, jos akka vähelläkin kestää. Ja sinä keukempaa. Jutkautan minä punaisen viivan, paksu ja sakian. Saapi Venäjän keisari nähdä, miten Suomen akan sappi paisuu, kun on leipä laiha. Ja puumerkki, niin minä alle ränttää, vaikka kieltäköykin perustuslaki. Jotta saavat nähdä, että korpiloukossa on kysymyksessä täysi tosi. Ja muista, sinä ette tukkeu minusta eilen sielläkään vaalipaikoissa. Minä ensin ropsautan, sitten vasta sinä saat reistata. Minä sinulle suomennan, miten sinä olis oltava. Eipä siellä saa puhua. No, minä silmää isket. Silmää isket. Tovereita, tervetuloa. Joko kävitte äänestämässä? Ei tuota vielä. Ei vielä, ei vielä. No minä saatan teitä äänestyspaikalle. Astukaa peremmälle. Kyllä tilaa riittää. Sinne peremmälle vaan. Ottakee lissee kahvia, kaverit ja aatesysterit. Ja menkee sitten kansan kaikki valtiaaseen huomaan. Kaatokeehan kaverit noita vehkeitä. Vieläköhän tulevana vuonna karhuntalia mollottaa Nurperin reen perässä? Ei mollota, ja taitaa patruunankin maha hoiketa, kun olutpullot pois kielletään. Kukas se on toi sinilasinen herra, joka mustalla ruunalla raksuttaa? No etkös näin nyt tunne, sehän on uusi vosmestari. Voi häjyräikälekkele. 6000 markkaa kuuluu vosmestarille annettavaa siitä, että köyhiltä puunat on kieltä. Vieläköhän tulevana vuonna kiellät kelmiä. Reimiä! Joko lähetään? Jos vielä vähän laulaisin. Ja? Mitäs minä kaverille laulan? Jos niitä internalleja luikauttaisin. No niin. Yön orjat sorron yöstä nouskamaan. Ääni kuuluu kutsumus. Nyt riski murtu pakko valta. Tää on viimeinen ponnistus. Pohjalan järjestelmän harju on jo. Joo.
Minä olen omalta suvultani. No ei tässä Akkaveen omat nimet tule kysymykseen. Jaa, menkää toiseen huoneeseen. No, tulkaa tänne. Osaatteko te itse vai autanko minä miestä mäessä? Löytyy täältä numero ilman herrojakin. Joo, emäntä menee tänne nyt tänne toiseen osaan. Näitä noin rajusti käsitellä. Kyllä sen viivan pitäisi nyt näkyä. No, joko sitä passaa köyhän nyt mennä tiehensä? Yksi se on ovi köyhille sekä rikkaille. Taisivat olla niitä maailmanparantajan opetuslapsia. Niitä ne oli. Näkihän se siitä, kun itse muka viivansa tehensivät. On niillä monialla akuilla käsivoimia. No, Pirhonen, terota pahan kynään. Vaan näittikö, miten äijäpäräätä hiikki otsalta tippui ja housun paikat tärisi. Ja sieltä koluaa lisää karjaa. Kauanko sinä viivyt siellä Savotassa? Parisen viikkoa kai. Ja pojat, auttakehan äitiä sitten. Ja apua laitakin heti kun saa. Laita. Kahvit ja sokuritkin vaan. Ja lapsille pompoolit. Pompoolit. Hyvästi vaan. Hyvästi. Ja voihan hyvin. Ja pianhan sitä apua tulloo muutenkin, kun kaikki viivat ovat räknätyksi saaneet. Niin. Mennähän lapset saattamaan isse. Päivänä saapuu maailman parantaja, kurjuuden lievittäjä, onnen tuoja. Ei saapunut tänään. Ei.
tänään varmaan saapuu. Eivätkö siellä huomannekaan, että punainen viiva oli kärsivän kansan syvän verellä veetty? Eivätkö toteukkaan rakutaattorien ennustukset? Piti tuossa tuokiossa tulla valkeat leivät ja valkeat puurot, silavat ja rokat. Piti tulla ehjät paijat ja kauniit kuvakirjat lapsille. Ihme mullistukset tuleman piti punaviivan perässä. Miksi ei tulekaan? Tulee jahka joutuu. Täytyy kärsivällisesti vuottaa. Täytyy lujasti uskoa. Pitkä on porras Pietarista, monta rapiaa neljännestä Helsingistä korpiloukkoon. Mikä Perttiä vaivaa? Lapsi kuuto, onko lapsi kipiä? Mikä se pikkusta vaivaa? Äit laittaa lapsen nukkumaan. Maahan pitkäkseis, niin paranet noin. Äiti keittää lapselle velliä. Eleke itkekö pojat? Tule kesä. Parane pää, parane kaula, parane massu. Älkää hättäilkö, makkailkaahan tässä penkillä. Äit keittää velliä lapsille. Oota. Jumala, kun lapsi raukkoihin tauvit ohjasi. Vai paha henkikö tauteja hallinneet? Ja taudit ja sairaudet ovat kaikki herrojen, sorta ja porvareiden syytä, koska he eivät köyhän kansan sairaudesta tai vaikkapa kuolemasta välitä, koska köyhät ei ole heille edes ihmisiä. En tiedä, miten lienee. Ei sitä ihminen korvessa tiedä, mitä uskoo. Tottapa lienee herrain syytä, koska niitä ei kurjuessa kyetä parantamaan. Jospa sen punaisen viivan vetäminen sitten, niin on synniksi luettu. Ja nyt tulee rangaistus. Ylpeitä oltiin Topin kanssa sinä päivänä. Vallesmannillekaan ei päivää sanottu. Kun pääsisi Kettuvaarassa käymään, apua hakemaan. Herra Jeesus sentään. Mitä varten heidät maailmaan laittanut onkin, kun ei osaa heitä hoitaa? Kestäisi sitä surua, jos... Se Kaisa, mitä ne on nämä tauvit? Eikö nuo lie niitä villiuskon tarttumia? Senkö sen sosiaalidemokraatti? Sen. Jumala ei anna ihtiään pilkata. Silloin
vain kaikki pelästyy. Tuomari kun lähestyy, aivan torvi äänen antaa. Kaikuu kaikkeen maailmaan, maankin alle kaiun kantaa. Kutsuu kuolleet haudoistaan, tuomiolle käskien. Toisinaan ankaria kurituskeinoja, jotta hänen eksyneet lampaansa ymmärtäisivät tämän maailman oikean järjestyksen, eivätkä potkisi esivallan pyhiä tutkaimia vastaan. Kolme lasta. Joo, paljonko se maksaa? Lain mukaan oikeastaan 50 penniä multarahaa hengeltä. Mutta jos nyt pantais markalla, koska ovat yhdessä arkussa. Maasta olet sinä tullut ja maaksi pitää sinun jälleen tuleman. Jeesus Kristus vapahtajamme on sinut viimeisenä päivänä herättävä. Meidän puolue pahan voittaa niin, että maailma romisee. Kyllä pian herrainvalta Suomessa nutistuu. Herrain syykset on pantava sinunkin lastesi kuolemaan. Jos olisi ollut varoja ja lääkäreitä, niin eivät te tietenkään olisi kuolleet kuin koiran pennät. Thank you.